muutama sananen kaikista panelisteista, vilkuttakaa sitten yleisölle, kun nimenne mainitaan, ja kuunnelkaa tarkkaan, korjatkaa, jos tulee esittelyssä virheitä. Eva Biaudet on pitkäaikainen kansanedustaja, kahteen eri otteeseen eduskunnassa ollut, kuntapäättäjä myös Helsingissä 18 vuotta. Sivistysvaliokunnassa ja sosiaali- ja terveysvaliokunnassa tällä hetkellä jäsenenä, toiminut vähemmistövaltuutettuna, Etyjin erityisedustajana ihmiskauppa-asioissa, toiminut myös peruspalveluministerinä Lipposen kakkoshallituksessa. Krista Mikkonen tuli lyhyemmällä varoitusajalla paneeliin, vihreiden ensimmäisen kauden kansanedustaja, myös kuntapäättäjä Joensuusta ja edustaa luonnontieteitä biologi ammatiltaan, koulutukseltaan. Aila Paloniemi, keskustapuolueen Keski-Suomen vaalipiirin kansanedustaja 2003 lähtien, näin sain tietää, toimii myös kuntapäättäjänä Jyväskylän kaupunginvaltuustossa ja sitä jo viime vuosituhannelta alkaen, eikö totta? Näin, oliko virhe? Saako mainita, että lastensuojelu ja lastensuojelun sijaishuolto on mulla sydämen asia, koska mä oon ollut 13 vuotta Perhehoitoliiton puheenjohtajana muun muassa ja näitä asioita ajanut myös eduskunnassa. Siihen ollaan kohta. Olisimme olleet tulossa. Hyvä, kun sanoit sen itse. Ilmoitat myös entisen ammattisi, joka on lastentarhaopettaja, eli aiheen piirissä ollaan. Tällä hetkellä valtiovarainvaliokunnan edustajana ja tulevaisuusvaliokunnassa tekemässä siis tulevaisuutta lapsille niillä resursseilla, joita eduskunnassa sille myönnetään. Sari Sarkomaa seuraavana, kokoomuksen kansanedustaja 99 vuodesta alkaen ja edustaa täällä hoitoalaa, röntgenhoitaja peruskoulutukseltaan tällä hetkellä sosiaali- ja terveys- ja valtiovarainvaliokunnassa. Ja Sarimme ehkä terveydenhuollon maisteri, kyllä. Ja Sarimme ehkä muistamme siitä Vanhasen kakkoshallituksesta, jolloin Sari teki arvovalinnan perhesyistä, luopui ministerin tehtävästään. Se oli hieno arvovalinta se. Tuomas Kurttila, lapsiasiainvaltuutettu, kaikki varmaan Tuomaksen monesta yhteyksestä tuntee. Aikaisemmin toiminut myös Suomen Vanhempainliiton toiminnanjohtajana ja mukana lukuisissa yhteiskunnallisissa erilaisissa toiminnassa lasten ja perheiden hyväksi. Sitten mennään tutkijoihin. Kristiina Kumpulainen on siellä, Helsingin yliopiston professori, kasvatustieteet ja opettajakoulutus, tekee tärkeää työtä, kasvattaa tulevaisuuden kasvattajia. Katson Kristiinan julkaisuluetteloa ja poimin sieltä muutamia asioita. Viimeisimmissä julkaisuissa mainittiin muun muassa sairaalahoidossa olevien lasten oppimisen tukeminen digitaalisen teknologian avulla. Oli tutkittu osallistumista suomalaisessa luokkahuoneessa. Ihan selvää lapetavaraa. Ja sitten Sakari Karvonen, THL:n tutkijaprofessori, tutkii muun muassa nuorten hyvinvointieroja. Eli lapeasioita kaikki tyynni. Ja näkyy olevan käynnissä myös tutkimus koululaisten hyvinvoinnin ja oppimistulosten eriytyminen pääkaupunkiseudulla. Eli ihan tätä meidän tämän päivän aihetta. Ja sen jälkeen vaihdetaanko mikrofoni ja Tapani Kauppinen alkaa pyörittää keskustelua. Sen verran aikataulusta vielä, että pyrimme lopettamaan muutamaa minuuttia ennen 13.30, koska meidän kansanedustajilla on kiire eduskunnan juhlaistuntoon. Ole hyvä. Kiitos. Minä olen Tapani Kauppinen, THL:stä kehittämispäällikkö. Ja, ohjelman mukaan siis johdattelen paneelia eteenpäin ja yritän pitää aikataulusta huolia. Ja jarruttelen, kun te innostutte aivan valtavasti, erityisesti yleisö, joka alkaa kohta kysymään teiltä kiusallisia ja mielenkiintoisia, haastavia kysymyksiä. Mutta lähdetään suoraan liikkeelle. Petra äsken sanoi, että pitää olla enemmän ongelmien ehkäisyä. Jos me aloitetaan suomalaiskansallisesti niistä vaikeuksista ja tuhkaämpärillä lähdetään sirottelemaan tätä pahaa asiaa eteenpäin. Mikä sen estää tällä hetkellä? Mikä se suurin uhka tai haaste on, että tämä niin kuin lasten nuorten hyvinvoinnin jatkuminen ei toteutuisi? Ja kun täällä herrat istuu vierekkäin jotenkin turvallisuutta toisistaan hakemaan, lähdetään tästä niin kuin Tuomaksesta eteenpäin, mennään järjestyksessä. Mutta mikä on siis uhka, joka uhkaa tällä hetkellä? Pahin pelkonne.
Tuomas Leena. Tietysti jos miettii niitä vahvuuksia, mitkä meillä on ilman muuta Suomessa ollut, niin se on ollut vahva kansallinen tahtotila. Se on ollut tiedon arvostaminen ja tiedon kunnioittaminen ja vahva myös ymmärrys siitä, miten kansallisesti viedään uudistuksia läpi. Sitä voidaan ajatella, kun puhutaan neuvolan järjestelmästä, peruskoulusta, vaikka rokoteohjelmasta. Mikä tätä siis tänä päivänä rikkoo, on minun nähdäkseni nimenomaan se, että tätä kansallista yhteistä valmistelua ja niin, että lapsi, nuoriso, perheasiat tulevat nähdyksi myös koko yhteiskunnan toiminnassa ei riittävästi ole. Se valtava määrä hankkeita, joita tietysti me näemme ympäri Suomen, on kyllä nyt syntynyt osaksi ongelmaa. Sitten on monet todellisuudet. Yhtäältä tehdään hyvää kehittämistyötä. Kunnissa vierailen viikoittain ja näen nimenomaan sen, miten kunnat hyvällä tavalla kehittävät palveluitaan siellä lähiyhteisöissä. Ja on suuri innostus myös nimenomaan kaikkiin niihin tavoitteisiin, mitä täällä edellä on hetki sitten myös todettu. Mutta nyt tietysti kysymys siitä, miten tämä kansallinen taso tätä tukee. Jos puhutaan vaikka varhaiskasvatuksen ja neuvolan välisestä yhteydestä, joka nyt vasta on rakentumassa monissa kaupungeissa ja kunnissa, niin nimenomaan sitten kansallisesti me saatetaan tehdä päätöksiä, jotka tätä rikkovat. Vaikutusten arviointi on se aivan keskeinen. Miten valmistelu tehdään, millä laadulla, millä aikataululla, millä osaamisella. Tästä me tingimme hyvin usein, ja se nimenomaan johtaa myös siihen, että sirpaleisuus kasvaa. Mikä on siis se ero? Uskalla ajatella, että meidän viisaus on ollut vahvassa valtiojohtoisuudessa siinä, että lainsäädännöllä on merkitystä, ja samalla myös ammattiosaamiselle annetaan arvostus, joka tarkoittaa vahvaa luottamusta paikallistasolla. Nyt nämä kaksi tekijää, sekä tämä valtiojohtoisuus että nimenomaan se luottamus paikallistasolla ammattilaisten työhön, on se, joka nimenomaan eriytyy. Tämä herättää monia kysymyksiä, monia pohdintoja ja päätyy nimenomaan vaikutusten arvioinnin vähäisyyteen. Siitä on huomattavan heikkoja esimerkkejä useilta vuosilta, monilta hallituskausilta, enkä tunnista, että tätä nyt suuresti oltaisiin parhaillaan korjaamassa. Kiitos. Mitäs Sakarin huoli? No, tutkijahan katsoo tietenkin tutkijapositiosta vähän niin kuin jälkikäteen sitä, että kun tiettyjä toimia tehdään, niin mitkä on niiden toimien seuraukset, ja minua on alkanut erityisesti kiinnostaa erilaisen politiikan tietynlainen lyhytjänteisyys ja sitten myöskin siihen liittyvät ei-tarkoitetut seuraukset, tai osin ne saattaa olla tarkoitettujakin seurauksia, jotka sitten uhkaa erityisesti haavoittuvissa asemissa olevia lapsia ja nuoria ja heidän hyvinvointiaan ja kasvattaa eriarvoisuutta. Nyt yhden esimerkin ottaa, niin kun kannustamisen nimissä tehdään toimeentuloleikkauksia, niin siinä heikennetään jo valmiiksi pienituloisten perheiden elintasoa. Ja ajetaan siis tavallaan näitä perheitä entistä vaikeampaan asemaan siinä tilanteessa, että työllistyminen ei onnistu. Tämä on yksi politiikan tarkoittamaton seuraus. Toinen esimerkki on tietenkin alkoholipolitiikasta, jos alkoholin käytön sääntelyn vähentämisen nimissä vapautetaan saatavuutta. Se lisää juomisen haittoja, erityisesti päihdeongelmaisissa perheissä, ja siihen kuuluu tietenkin näissä perheissä asuvat lapset. Kiitos, Krista. Joo, kiitoksia. Kyllä mä näen myös se politiikan semmoinen lyhytjänteisyys ja se, että varsinkin kun taloudellisesti lasketaan vaan niin kuin vuosi kerrallaan, eikä nähdä sitä, että se ennaltaehkäisyn panostaminen toisi pitkällä aikavälillä todella paljon säästöjä ja se toisi myös paljon niin kuin parempaa elämää kaikille. Mä oon ollut vuodesta 1996 asti kuntapolitiikassa Joensuussa mukana, ja sehän, niin kuin, sehän on niin tyypillistä, että poliitikot aina puhuu siitä ennaltaehkäisystä, mutta sitten kun tullaan niihin päätöksiin,
päätöksiin, niin sitten tosi moni lipeää siitä rintamasta, koska ne säästöt näkyy vasta pitkän ajan päästä. Siellä ei ole välttämättä lakisääteisiä palveluita, että niistä on helppo karsia silloin, kun lähdetään tasapainottamaan esimerkiksi taloutta. Ja minusta tämä uhka, niin kun, se on ollut pitkään se sama, ja mä näen, että on vaarana, että se jatkuu edelleen, että vaikka nyt tämän sote-uudistuksen myötä tavallaan kuntien rooliin tulee vielä vahvemmin se, että me huolehdittaisiin hyvinvoinnista, mutta mulla on kuitenkin pelko siitä, että tarttuuko kunnat tähän todella, ja varsinkin kun nyt tämä rahoitus eriytyy sillä tavalla, että kunta, vaikka se katsoisi pitkälle aikavälille ja laskisi, että se on taloudellisestikin järkevää ennaltaehkäistä, niin ne säästöt ei näy siinä kunnan omassa kukkarossa, vaan nehän näkyy siellä sote-piirissä. Ja tämän hajoaminen on yksi uhka, mikä tähän tulee päälle nykytilanteeseen, ja tietysti myös tämä palvelujärjestelmä sitten, mitä perheet tarvitsee paljon tukea, niin nyt jos ne pirstautuu myös, että osa tulee sieltä maakunnan sotesta ja osa kunnasta, niin tietysti se vuorovaikutus siinä, niin se voi tuoda lisää uhkia. Kiitos. Mitäs Aila? Kun nyt puhutaan tästä LAPEsta tänään, vaikka palvelut nyt ei olekaan se ainoa asia, mikä vaikuttaa lasten, nuorten ja perheiden hyvinvointiin, tuossa äsken kuulimme hyvän alustuksen, näimme hyvän filmin. Mä sanon kuitenkin, että yksi suurin uhka on tietenkin se, että nämä hyvät ennaltaehkäisevät toimintamallit ja palvelurakenne, mitä tässä koitetaan luoda, ne eivät juurru ja muutu lihaksi siellä kunnissa. Se on se suurin haaste ja suurin uhka. Ja siinä samalla minusta edelleenkin suurin uhka on se, kuten lastensuojelutyössäkin aikanaan sain olla tekemässä lastensuojelun laatusuosituksia, korostimme ennen kaikkea sitä, että ei voi olla niin, että palveluissa puhutaan lasten, nuorten ja perheiden yli ja ohi. Eli se osallisuus, että sinä voit itse olla sanomassa, miltä sinusta tuntuu, mikä sinulle on tarpeellista, miten sinä toivot tulevasi autetuksi silloin, kun sitä apua tarvitaan. Se on mun mielestä edelleenkin suuri haaste, ja se ei ole kyllä pelkästään resurssikysymys, sitäkin se on, mutta se on mitä suurimmassa määrin vanhojen toimintatapojen ja valitettavasti vähän niin kuin asennekysymyskin, että tehdään sitten sitä asiakastyötä ihan face to face, jos jää aikaa. Ja mun mielestä suurin haaste on se, että käännetään tämä koko ajatus toisinpäin. Ja tähän äskeiseen, kun sä sanoit, että nämä rajapinnat pitäisi yhdistää tämmöisiksi yhdyspinnoiksi kunnissa ja maakunnissa, se on erittäin tärkeä asia, jotta nimenomaan nämä palvelut ja toimintamallit eivät hajaudu liikaa, koska kunnat hoitavat varhaiskasvatusta ja sivistystä ja maakunnat jatkossa sotea. Tähän pitää rakentaa järkevä connection, että ei hajauduta. Hienoa, kiitos. Mitäs Sarin huoli? No niin. Olen tosi iloinen, että ollaan täällä tänään. Olin hallitusneuvotteluissa ja saatiin silloin nykyiseltä pääministeriltä toimeksianto, että mitä haluaisitte muuttaa suomalaisessa yhteiskunnassa. Nostakaa näitä asioita esille ja niistä tehtäisiin kärkihanke, jossa yhdessä muutettaisiin Suomea. Ja Marja-Kai Saula oli siellä mukana ja silloin tämä kärkihanke syntyi ja yhdessä tämä täytyy tehdä. Mikä on este sille, että ei lasten hyvinvointia voi viedä vahvasti eteenpäin, niin kyllä niin kuin sanoisin, kun puhutaan lapsesta, että pieni ja tavallinen on suuri ja ihmeellinen. Aina kun puhutaan lapsesta, pitää puhua myöskin perheestä ja siitä lähiympäristöstä, niin kuin tässä johdantoalustuksessa hyvin oli. Selvä on, että me tarvitaan palveluita, me tarvitaan hyvää suomalaista yhteiskuntaa. Ja mielestäni tämä ajatus on vähän meitä hukannut. On hukkunut myöskin se, että lasta pitää kuunnella. Hyvin usein, jos otetaan vaikka lastensuojeluesimerkki, meillä on 10 seminaaria ollut eduskunnassa ja ollaan puhuttu sitä uusina innovaationa, että asiantuntijoiden pitää tehdä yhteistyötä, on rajapintoja ja yhdespintoja. Ja sitten seminaarin päätteeksi ollaan aina kuultu yhtä lasta, joka on ollut lastensuojelun asiakas. Ja hän aina on sanonut, kun tiivistää, että sittenkin minua yksi aikuinen kuuli. Tulin autetuksi ja kyllä tämä, niin kuin tässä kollega Aila hyvin sanoi, niin se lapsen kuuleminen ja sen läheisen aikuisen tukena oleminen, on se sitten se ammattikunta mikä tahansa. Me ammattilaiset voidaan tehdä yhteistyötä, mutta yhden aikuisen pitää olla lapsen lähellä. Jos ei sitä vanhempaa ole, niin se täytyy olla sitten joku muu. Mutta sitten, jos vielä politiikasta etsii vikoja, niin ehkä sanoisin sen, että varmaan perheet on niin erilaisia. Ja me ei nähdä koulussa, jos on ero perhe, välttämättä toinen ei saa vanhempi tietoa.
voi olla kaksi äitiä, hyvin erilaisia perheitä, niin meidän pitäisi tämä meidän ajatusmaailma ja ammattilaisten osaaminen niin päiväkodissa kuin esimerkiksi kouluissa, että nähdään, että on erilaisia perheitä ja osataan myöskin heitä tukea. Ja modernisoidaan perhepolitiikka. STM terveesti itselleni eduskuntaan. Kiitos. Entäs Eeva? Kiitoksia. Vaikka Suomen ruotsalaiset ovat iloista porukkaa, niin silti mä luulen, että tämä koen, että ruotsinkielisten piirissä nähdään tämä yhteiskunta tällä hetkellä hirveän erilaisena. Ainakin mä jollain tavalla koen, että me koetaan, että tällä hetkellä on menossa jonkin tällainen ilmapiirin muutos yhteiskunnassa, jossa tällainen erilaisuuden hyväksyminen, vähemmistöjen hyväksyminen, ulkomaalaisiin kohdistuva viha, naisviha on jollain tavalla todella pelottavaa. Ja itse asiassa jo 2011, kun Persut sai sen jytkyvoiton, niin mun nuorinmainen kysyi, että voidaanko me enää asua täällä Suomessa. Ja mä olin aika hämmästynyt, mutta mun mielestä se oli aika vakavasti otettava kysymys. Ja siinä mielessä mä näen, että vaikka me tekisimme mitä, niin jos me jollain tavalla joudumme opettamaan meidän lapsia, että me ei kanneta vastuuta heikossa asemassa olevissa ihmisistä sen takia, että ne ovat jonkun muun kielisiä tai jostain muualta tulleita, niin mä koen, että se murentaa koko meidän hyvinvointiajattelun pohjoismaista perustaa. Ja mä oon oikeasti siitä tosi huolissani. Musta on tosi paha, että me lasketaan kehitysapua. Me ollaan tosi nuivia verrattuna muihin maihin, turvapaikan hakijoihin ja niin edelleen, ja mä koen, että nuoret kokee tämän hyvin kummallisena, koska aikuisten pitäisi kuitenkin opettaa, että me kannetaan vastuuta ja luoda sitä uskoa, että Suomessa me pystytään kantamaan vastuuta, että se ei ole meille niin big deal. Mun mielestä nuorisobarometrin vastaukset siitä, että mitä he toivoo tulevaisuudet ja uskoo, niin kuin uskovatko parempaan tulevaisuuteen, oli kyllä myöskin vakavasti otettava muistutus siitä, että he oikeasti ajattelee suurin osa, siis suuri enemmistö ajattelee, että Suomelle ei ole luvassa parempaa tulevaisuutta. Myönteinen juttu siinä oli, että he uskovat kuitenkin omaan tulevaisuuteen, niin jollain tavalla heillä on varmaan voimavaroja, mutta ei ne tietenkään ikuisesti pysy. Mä ajattelen, että kyllä Suomen pärjääminen, lastenkin pärjääminen on siitä, että me ylläpidämme sellaista ajattelutapaa, että me oikeasti yhdessä pidetään huolta kaikista, sekä vähemmistöstä että paperittomista, että vaikka myöskin muista. Kiitoksia. Kiitos. Kristiina. Joo, kiitoksia. Näin. Tutkimuksen näkökulmasta haluaisin tuoda myös tämmöisen tulokulman, mistä olemme kiinnostuneita, eli siitä, että kuinka lasten ja perheiden arki tänä päivänä on muuttunut erilaisten laajojen, jopa globaalien yhteiskunnallisten muutosten seurauksena. Eli tavallaan, kun me kehitetään erilaisia palveluita ja ratkaisuja ja mietitään, miten me voidaan kohdentaa kaikki resurssit ja se hyvä ja hyvinvointi lapsiin ja perheisiin, niin meidän on niin hyvä muistaa, että koko ajan me eletään muutoksessa. Että sellaiset ratkaisut, mitkä ehkä toimii nyt tai on ennen toiminut, niin ne ei välttämättä toimi, koska meillä on niin digitalisaatio muun muassa tullut, ja tämä haastaa perheiden ja lasten toimintaa. Toki se mahdollistaa, mutta sillä on myös omia niin kuin uhkakuvia, joihin meidän on hyvä tarttua jo hyvin varhaisessa vaiheessa. Toisaalta Suomi koko ajan moninaistuu, erilaisia perheitä, kieliryhmiä, kulttuuriryhmiä, ja heidän mukana, kulttuurien mukana tulee erilaisia arvoja. Ja nämäkin myös niin kuin muuttaa sitä toimintakenttää. Meillä myös niin monet perheet, koska ovat sillä tavalla erilaisia, niin nämä meidän palvelut, mitä julkisesti pyrimme niin kuin tarjoamaan, niin onko ne lopulta niin kuin tietylle perheelle ja lapselle? Onko meillä joku arkkityyppi, kelle nämä palvelut on niin kuin suunnattu? Että miten me vielä saataisiin niitä yksilöistytettyä tai personoitua, kuten joskus puhutaan, ja olisiko se mahdollista ehkä enemmän myös niin, että
antaisimme mahdollisuuden erilaisille perheille ja lapsille yhä enenevässä määrin osallistua tähän kehittämiseen, että emme vaan ajattelisi siten, että asiantuntijat tai poliitikot kehittävät nämä ratkaisut, vaan yhä enenevässä määrin niin kuin pyrittäisiin löytämään semmoisia keinoja, milloin nämä perheet ja lapset voisivat päästä mukaan suunnittelemaan, toteuttamaan ja arvioimaan näitä erilaisia ratkaisuja, jotka pyrkisivät välttämään ja jo ennaltaehkäisemään. Jopa tämä yhdessä tekeminen ja suunnittelu, kuten meidänkin tutkimukset ihan pienimuotoisesti varhaiskasvatuksessa ja koulutuksessa on osoittanut, että kun osallistetaan yhteiseen merkitykselliseen tekemiseen, jolla on niin kuin todella, joka koskettaa perheitä ja lapsia, niin silloin me myös opitaan toisilta ja opitaan olemaan niin kuin nuotion äärellä, vaikka emme välttämättä aina olisi kaikista asioista samaa mieltä, mutta on joku tärkeä tehtävä ja ratkaisu, johon osallistetaan sitten erilaisia toimijoita. Että mä ehkä peräänkuuluttaisin sitä osallisuutta ja erilaisia hyviä käytäntöjä, mitä ehkä meillä jo eri puolilla kuntia ja maakuntia on kehitetty, miten konkreettilla tavalla päästään tämmöiseen palvelujen yhteiskehittämiseen ja erilaisiin ratkaisuihin, koska mulla on semmoinen pelko, että vaikka me loistavaa työtä tehdäänkin ja kansainvälisesti voidaan olla ylpeä meidän järjestelmästä, mutta siitä huolimatta niin me voitaisiin vielä tehdä paremmin. Meillä on valtavasti hyvää, tärkeää tutkimusta, sen käyttöönotto. Ja meillä on myös jo tutkimusevidenssiä siitä, että tämmöinen osallisuuden kulttuuri, mielekkäiden, koskettavien asioiden äärellä, joilla on ihmisille merkitystä, niin se on yksi semmoinen avainkivi. Ja peräänkuuluttaisin niin kuin tämän tyyppistä niin tutkimusta kuin kehittämistoimintaa, kun me mietitään näitä erilaisia palveluita ja varhaiskasvatusta ja koulutusta. Lopuksi haluaisin nostaa vielä sen esille, että kyllä siinä lapsen arjessa, varhaiskasvatuksella, koulutusjärjestelmällä ja toki terveydenhuoltopalveluita on erittäin iso merkitys. Ja tämä ammattilaisten osaaminen, vuorovaikutustaidot, empatiataidot, moninaisuuden arvostaminen ja hyväksyminen, niin näitä mä itse niin kuin pidän tosi tärkeänä nyt. Opetan tulevia lastentarhaopettajia, luokanopettajia, mutta ihan kaikille aloille niin kuin nostaisin ihan eri tavalla keskiöön. Toki se on, mutta mietitään uudelleen, koska tämä maailma niin muuttuu. Tavallaan ainut asia, mikä on pysyvää, niin on tämmöinen todella nopea muutos tällä hetkellä. Ja nämä meidän erilaiset ratkaisut ja palvelut niin pitää olla yhtä ketteriä, ellei ketterämpiä, kuin tämä hetkinen tilanne meidän yhteiskunnassa on. Kiitos. Nyt mä kuulin, että jossain järjestyksessä, ei tärkeysjärjestyksessä, mutta puhuitte huolina, että meillä on lyhytjännitteistä, meillä on hankkeistettu maailma, jossa ei kokonaisuutta näy. Tieto ei siirry päätöksentekoon, se näkyy vaikutusten arviointin heikkoutena tai poliittisten päätösten tarkoituksettomina seurauksina. Erilaisuuden pelko, luottamus puuttuu. Tämmöinen, joka näkyy siinä, että ennaltaehkäisevää edistävää toimintaa ei voida tehdä, koska sen hyöty näkyy joskus tulevaisuudessa liian kaukana palveluista, yhdyspintoja, perheiden moninaisuus, palveluiden personalisointi, eli meille ei nykyinen palvelutarjonta ehkä enää riitä. Sitten tämä lähiympäristö ja ympäristön muutos, toimintaympäristön muutos on näitä uhkakuvia tai tämmöisiä huolenaiheita. Ja mä haluan tässä nyt vähän aikaa pysähdytä tähän. Haluaako yleisö jotakin yleisökommenttia? Meillä taitaa olla salimikrofoneja käytössä, koska tämän jälkeen saatte nyt vielä kertoa, että mikä tätä huolettaa, mutta tämän jälkeen me ei enää sitten olla niissä negatiivisissa asioissa. Nyt saa sanoa sen, mikä on kurjaa tässä maailmassa. Sitten me viedään se tuhkaämpäri pois ja ensimmäinen on tuolla, no niin, kaksi rimpelää, mutta ensin otetaan tämä pikkutakkinen herra. Joo, Markku Rimpelä Hämeenlinnasta ja mä oon ollut varsin aktiivisesti mukana tässä labetyössä nyt alusta asti. Ja kyllä mä painottaisin niin kuin jatkoa ajatellen sitä, että nyt olisi korkea aika tulevalle hallituskaudelle. Itse asiassa jo aloittaa sitä työtä, mitä hallitusohjelmaa tullaan tekemään, että se periytyisi
tälle, tai se jalkautuisi tälle työlle, mitä on tehty. Ja varsinkin tämä lasten ja nuorten palvelujen kokonaisuus, mitä tehdään, niin STM-johtoisesti kuin OKM-johtoisesti. Ja nyt kun tässä puolimaratonissa on jo käyty näitä asioita ja vedetty yhteen, että mitä nämä kärkihankkeet niin kuin on yhdessä, niin nyt pitäisi ajatella niin, että se seuraava kausi kun tulee, niin rakentuisi näille, yhdessä pohdittaisiin, minkälainen lapsi, nuoriso- ja perhepoliittinen ohjelma siitä rakentuu. Ja löydettäisiin se konsensus sitten tässä kaikessa, ettei taas aloitettaisi alusta. Mä oon täysin samaa mieltä siitä, että kun on menty 4 vuotta kerrallaan, niin sitten on katsottu, että on mennyt jotkut asiat huonosti, ja ainahan menee jotkut asiat huonosti. Ja sillä perusteella ehkä sitten kumottu oikeastaan sitä kaikkea työtä, mitä on tehty ja aloitettu alusta. Se tuo kunnan puolella näyttäytyy kauhean heikolta, ja se aiheuttaa myös sitä, että siellä kunnissakin ollaan lyhytjänteisiä. Että tätä mä erityisesti toivoisin. Kiitos. Ja sitten seuraava. Paasitornista on muodostunut mun elämässäni tärkeä paikka, ja taas eilen näin täällä valon. Ja se valo liittyy 2 asiaan. Mä kuulin tämmöisen sanayhdistelmän kuin me olemme ottaneet vanhemmat ja lapset osallisiksi mukaan prosesseihimme. Ja toinen oli sitten tämä Tampereen proffan kuvaus siitä, kuinka ammattipalvelujen kokonaisuudesta koottiin lapselle prosessi A1, A2, 3. Ja se valon näky liittyy paradigman muutokseen. Me puhumme tästä ammattilaisten prosessista ikään kuin se olisi ensisijainen. Mutta todellisuudessahan me ollaan tekemisessä ihmisten arkielämän prosessien kanssa. Niiden prosessien omistajia ovat lapset ja perheet. Ja kysymys on siitä, että saammeko me osallistua? Olemmeko tervetulleita? Osaammeko osallistua? Tämä meidän pitää muuttaa. Me olemme vierailijoita lasten ja perheiden arkielämässä, ja tätä vierailemisen taitoa meidän pitäisi opetella. Ei piirtää taululle ammattihenkilöiden keskinäisiä organisaatteja ja prosesseja, vaan piirtää taululle, miten me viisaasti osallistumme ihmisten arjen prosesseihin. Kiitos. Ja 3. huoli täällä toisessa rivissä. Tämä on hämmästyttävä yleisö, kun on näin vähän niin kuin negatiivisesti suhtautuvia puheenvuoroja haluttu tässä vaiheessa pyytää. Kiitos. On aika helppoa mennä lääkäriin ja puhua huolestaan, mutta jos on vaikeuksia perheen asioiden kanssa, jotka liittyvät siis niin kuin näihin sosiaalipalveluihin, niin on vaikea mennä, koska nyt helposti kirjataan lastensuojelutukea tarvivaksi perheeksi tai joutuu semmoisiin rattaisiin, että menettää sitä yksityisyyttään. Ja minulla on se pelko, että nyt tässä sote-uudistuksessa on käymässä sillä tavalla, että joutuu aika pientenkin asioiden takia laajaan tutkimukseen, monialaiseen tutkimukseen siitä, että mikä kaikki on pielessä. Tämä voi olla tietämättömyydestä aiheutuvaa pelkoa, ja me toivoisin, että jos joku voi sitä pelkoa lieventää, niin hyvä on, koska nyt juuri se, että olisi niin kuin mahdollista puhua luottamuksellisesti omista asioista ja sillä henkilöllä, jonka kohtaa olisi myös valtuuksia sitten joihinkin toimenpiteisiin ja auttamiseen, ilman että joutuu niin kuin koko perhe analysoiduksi ja kaikki asiat levitellyksi. Nähdään ne se pienten askeleiden kautta eteneminen ja avun saaminen. Kiitos. Haluaako joku vielä yleisöstä, haluaako paneeli jotain huolta kommentoida? Kuka siellä on ensimmäinen? Eeva ja sitten Sari. Okej, jag börjar, Sari. Jag vet inte om jag kan svara rätt alls på de här frågorna. Kysymykset oli tietenkin vaikeita, mutta
Mä voin kertoa ihan, että minä olen, kun minusta tuli terveysministeri, niin minulle opetettiin tämä, että teidän täytyy mennä sinne, missä lapset ovat. Ja se on se koulu ja se kasvuympäristö, ja siellä tehdään lasten terveyttä. Ja minulle se on jäänyt ikuisesti mieleen. Kiitos siitä opetuksesta jo kauan sitten. Ja ajattelen niin vieläkin, että meidän täytyy miettiä, että me rakennetaan juuri niin, että se omistajuus on lapsissa ja tietenkin myös perheissä. Tästä sosiaalityöstä niin en osaa tähän kyllä muuten vastata, mutta voin kertoa, että me poliitikot ollaan tänään jo itse kunnissa, että eduskunnassa ihmiset soittaa meille, kun he eivät tiedä, millä tavalla pitää toimia ja kokevat itsensä voimattomiksi esimerkiksi päätösten edessä, kun he ei tiedä, että uskaltaako kertoa ongelmistaan. Ja mulle ehkä nyt erityisesti tulee tällaista niin kuin mä ajattelin, että ehkä se on ihan hyvä tiedostaa, että on olemassa tällaisia pelkoja, että kohdellaan eri tavoin sen takia. Sä kuulet, että sinähän opetat, että sinulla on kirja Putinista. Sinähän opetat lapsellesi Venäjää. Miten sinä voit tehdä tuollaista Suomessa ja niin edelleen. Ja se tietenkin tekee tämän luottamuksen rakentaminen ja kun on niin kuin isojen päätösten edessä sen henkilön kanssa, joka ratkaisee ehkä huostaanotosta tai huostaanoton purkamisesta, niin se on kyllä aika ongelmallista. Ja mä ehkä ajattelen, että tässä tulevaisuudessa olkoon se järjestö mikä vaan, niin mä jotenkin ajattelen, että poliitikkojen ja niin kuin valittujen henkilön ehkä suurempi rooli tulee olemaan, että pystyy jollain tavalla olemaan se, joka lähtee hänen kanssaan ja heidän kanssaan selvittämään. Pienemmissä kunnissa on sekä vaikeampaa että helpompaa, mutta että kyllä sitä on hirveän yksin tällaisessa heikossa asemassa oleva perhe tai äiti, joka hakee apua. Varsinkin, jos ei ole sellaisia sosiaalisia verkostoja, jotka niin kuin, on vahvoja. Ja varsinkin maahanmuuttajien kohdalla, niin mun kokemus on se, että minulla on ollut vaikea ymmärtää, ja mun mielestä meidän viranomaisilla on hirveän vaikea ymmärtää se, miten heiveröinen se luottamus on siihen, että minä saan apua. Ja helposti ajatellaan, että se ei ole niin kuin minun puolellani tämä ihminen. Ja monesti viranomainen kokee, että se on loukkaavaa, että asiakas kokee noin, koska minähän olen ammattilainen ja minähän osaan tätä hommaa. Mutta tämä on hirveän hankala asetelma. Ja mä en vastannut varmaan kysymykseen, mutta mä näen, että tällaisia ongelmia on. Ja mä jollain tavalla ajattelen, että pitää niin kuin varmistaa, että pitää olla mahdollisuus viedä jonkun kolmannen osapuolen luo näitä asioita silloin, kun kokee, että se luottamus on jotenkin katkelu juuri näissä heikoissa, vaikeissa tilanteissa, joka ehkä ei ole sitä ihan enemmistön arkea. Kiitos. Sitten meillä on Sari, Krista, Tuomas, Aila. No ensin täällä oli tuosta paradigma-muutoksesta, että ihminen voisi sosiaali- ja terveyspalvelussa itse vaikuttaa, ehkä valita olla osallinen, niin se on iso paradigma-muutos ja sitä meidän suomalaisessa yhteiskunnassa pitää pohtia ja miettiä, miten se tehdään. Muualla maissa jo ehkä ollaan siinä askeleet edempänä, koska ihmisiä vartenhan palvelut on. Mutta sitten tästä perheiden tilanteesta, niin meillähän tuli Arvo Ylppö mieleen, ja kun nyt puhutaan siitä, että mikä on tulevaisuuden palvelut, mikä on tulevaisuuden neuvola, niin kyllä se tulevaisuuden neuvola pitäisi olla sellainen, johon perheet voivat mennä matalalla kynnyksellä. Ei se, että mitataan ja punnitaan. Juuri tapasin terveydenhoitajaliittoa ja on itsekin tehyläinen, eli näistä on pysty puhumaan terveydenhuollon ammattilaisena, että meidän pitäisi kyetä kehittämään niitä tulevaisuuden sote-keskuksia sellaiseksi, että jokainen suomalainen tietää, on sitten juuri maahan tullut tai täällä kantaväestöön kuuluva, että sinne voi mennä matalan kynnyksellä ja voi avoimesti keskustella ja pohtia ja kertoa asioista ilman, että sitten tullaan niin kuin leimatuksi ja tietää, että siellä luottamuksella voidaan keskustella. Ja varmaan se meidän koulutuksessa ja asenteessa pitää olla se, että pitää tietää, vaikka ei itse tiedä ihan kaikesta, niin pitää osata neuvoa sitten ihmistä eteenpäin ja kantaa siitä vastuuta. Sellainen on hyvä neuvola, eli kyllä meidän neuvolapalveluissa on todella niin kuin paljon kehitettävää. Mutta mä ymmärrän sen ihmisten huolen, että meidän lastensuojelu on ollut sellaista, mietitään kotipalvelua, että on pitänyt olla jotakuinkin lastensuojelun asiakas ennen kuin apua saa. Edelleen se on jossain kunnissa, sitä yritämme kitkeä kansanedustajien yhteisvoimia ja lapsiasiavaltuutetultakin olemme siinä pyytäneet apua. Eli meidän ammattilaisten, jotka annetaan sitä apua tukea, pitää ottaa oikea asenne, ettei leimata heti ihmisiä. Ihan puheenjohtaja sanoi tässä, kun ensimmäinen lapseni syntyi, niin en osannut käyttäytyä neuvolassa, kun kysyttiin, että käyttääkö miehesi alkoholia, niin
Joo, kyllähän juo olutta joskus. Vastasin kyllä, ja sitten kun katsoin papereita, niin seuraava kerran kun meni neuvolaan, siellä oli uusi terveydenhoitaja, niin hän varovasti alkoi kyselemään, huomasin, niin hän kantoi huolta, että onko mieheni alkoholisti. Onneksi ei ole. Eli ei uskalleta ehkä puhua siitä alkoholin käytöstäkään normaalilla tavalla. Eli kyllä meillä on paljon oppimista, että osataan hahmottaa, mikä on ongelma, mikä ei auttaa. Kiitos. Mutta on erittäin hyvä, että otetaan puheeksi vaikkapa se alkoholin käyttö. Ja väkivalta, perheen lähisuhdeväkivalta, yksi meidän vakavimpia ongelmia, jos ei sitä pystytä ottamaan puheeksi, niin ollaan kyllä tosi kaukana sitten ongelmien ratkaisusta. Mutta tuosta huolesta, varmasti on monenlaisia huolia liittyen näihin sote-palveluihin ja näihin keskuksiin, mitä rakennetaan, mutta mä ajattelin, että ihan samanlaiset ammattilaiset ja ihmiset, ne on siellä tekemässä tätä työtä kuin nytkin. Jos joku väittää, että tämä meidän nykyinen palvelujärjestelmä kaikilta osin kohtaa ihmisen, ja tarjoaa matalan kynnyksen palvelua riittävästi, niin mä ihmettelen, koska juuri näistä ongelmista johtuen muun muassa ja siitä, että tasavertaisia palveluita saisi koko maassa, tätä rakennetaan tätä sotea kuitenkin. Et mä en nyt niin kuin hukkuisi niihin huoliin vielä tässä vaiheessa, mutta totta kai pitää niin kuin ennakoida näitä asioita, mitkä on hankalia. Ja niistä matalan kynnyksen palveluista, siitä ideasta tässä jatkossakin mun mielestä pitäisi sillä tavalla huolehtia, että kun ajatellaan monia nuoria, joilla on eritasoisia mielenterveyden häiriöitä. Kaikki ei vaadi pitkiä terapioita eikä missään tapauksessa laitoshoitoa, mutta se nuori tarvitsee esimerkiksi muutaman kerran konsultaation. Se voi sen ongelmansa sillä ratkaista. Tämmöisiä hyviä esimerkkejä löytyy Suomesta vaikka kuinka paljon. Niin tämä ajatus pitää leipoa tietenkin siihen uuteen sote-järjestelmäänkin sisään, että ei niin monimutkaista eikä niin tavatonta eikä niin kummallista. Mä ymmärrän, että ruuhkavuosia elävät perheet ja perheet, joiden nuorilla esimerkiksi on murrosikään liittyviä vaikeuksia ja muita, johon voi liittyä päihteiden käyttöä ja vaikka mitä. Ja silti niistä voi selvitä, jos sä saat riittävän ajoissa näihin pulmiin neuvoa ja apua. Miksi sitä ei voi järjestää jatkossakin ja miksi sitä ei voi järjestää vielä paremmin ja näitä ihmisiä kuunnellen? Kiitos. Sitten Krista Tuomas ja Sakari. No niin, kiitos. No tässä edellä tuli jo aika hyvin semmoisia asioita, mitä mä itse pohdin, ja nimenomaan tämä, että koska meillä oli se vaihe, kun todella apua sai perheeseen, vaan silloin, kun oli todella paha tilanne. Ja nyt jos me kuitenkin ollaan vähän pystytty tarjoamaan apua jo aiemmassa vaiheessa, mutta se leima on jäänyt edelleen, että ihmiset ajattelee, että jos mä pyydän apua, niin mun täytyy olla jo todella niin kuin huonossa tilanteessa, ja ei sitä saa, ellei tilanne on jo todella epätoivoinen. Ja tämä pitäisi muuttaa niin, että vanhemmat ja perheet kokisivat, että on ihan normaalia, että silloin kun on uupumusta, silloin kun on vaikka kaksosten tuoreet vanhemmat tai on erotilanne tai jotenkin muuten niin kuin elämässä raskasta, niin että saisi semmoista lyhytkestoista apua silloin tällöin, kun tarvii, että pääsee sen vaikeimman ajan yli. Ja tästä olisi niin kuin äärimmäisen tärkeää myös, että tästä tiedotetaan ja siitä puhutaan niin, että se tulee niin kuin ihan normaaliksi ilmiöksi. Että ei niin kuin ainakaan itse millään tavalla nosteta sitä kynnystä, että ihmiset uskaltaisi lähteä hakemaan apua, kun me tiedetään, että meillä kaikilla on usein niin kuin vaikea pyytää apua, on se sitten läheiseltä ja saati sitten, jos pitäisi hakea palveluita jostain tämmöisestä virallisesta systeemistä niin kuin kunnalta. Ja se tiedottaminen, sitä pitäisi tehdä jatkuvasti. Ja sitten jos me otetaan vaikka just maahanmuuttajaperheet, niin sinne suuntaan vielä erityisesti enemmän, koska heille voi olla tämä meidän suomalainen systeemi vielä muutenkin vieras. Tai sitten monimuotoiset perheet, jotka edelleen, varsinkin kun lähdetään pienemmille paikkakunnille, niin saattaa piilotella ja olla niin kuin, ei julkisesti puhua siitä omasta perheestä ja kokea ehkä jonkunlaista niin kuin erilaisuutta ja häpeää, niin se, että varsinkin tämmöisille ryhmille niin aktiivisesti kerrotaan niistä mahdollisuuksista ja kannustetaan käyttämään niitä. Ja toki niitä pitää sitten myös olla riittävästi tarjolla. Kiitos. Tuomas. Sarilla ja Matilla oli mielestäni monta tärkeää, erinomaisen tärkeää näkökulmaa. Täytyy sanoa, että tietysti tämän kehittämistyön osalta sitä valoa Pirtissä on yhä enemmän. Vaikka kouluterveyskyselyä, kun katsotaan meidän lasten ja nuorten arvioita kouluympäristöstä, lapset ja nuoret kokevat yhä enemmän, että osallisuus on totta, heidät kohdataan, koemme oikeudenmukaisuutta, vaikka tie on vielä erittäin pitkä. Tässä kehittämistyössä se, mitä me ollaan tässä edellä myös kuultu, ehkäisevästä työstä, toiminnasta, oikea-aikaisuudesta, tiedottamisesta, viestimisestä, kaikesta, luulen, että se on aika yhteisesti tunnistettua.
Mutta se oleellinen tekijä, kuitenkin nyt miettien tätä 100-vuotiaasta ja tulevaisuutta, on kuitenkin siinä, mikä on näiden rakenteiden ja kehittämisen välinen suhde. Tämä kehittämistyöhän on joka päivä sitä työtä, mitä me teemme, heräämme siihen innostuneena ja illalla nukkumaan mennessä toteamme, että no ei tässä nyt vielä riittävästi päästä eteenpäin, jolloin huomenna taas tämä jatkuu. Ja se on niin kuin elämän mittaista työtä ammattilaisilla, ymmärtäen nimenomaan, että keskiössä on yhä enemmän se ihminen ja lapsi, ja hänen täytyy nimenomaan olla se, johon me peilaamme myös sen oman osaamisemme, osaammeko me, miten me sen kysymyksen teimme vaikka siellä neuvolassa. Tai vaikka itselleni, kun kysyttiin, että suuhygienistin vastaanotolla, että kuinka usein äiti pesee lapsen hampaat. Nämä ovat niitä arkisia tilanteita. Ja tässä pitää olla valtavasti sitä työtä, mitä tietysti varmasti kärkihankikin ja ohjelma pyrkii tekemään. Mutta sitten kun tullaan näihin rakenteisiin, se vaatiikin paljon pidemmän perspektiivin, suuremman nöyryyden kuin meillä tällä hetkellä on. Se vaatii sen, että rakenteet ei koko ajan ole sellaisen mylläyksen kohteena, jolloin tämä kehittämistyö myös vaarantuu. Ja nyt kun mä katson, en voi myöntää enkä kieltää, vaan sanon sen suoraan, että kun katson teitä, niin tulee aidosti levoton olo. Levoton olo siinä, että me tehdään valtavia rakenteellisia uudistuksia parhaillaan, ja sitten me täällä toisaalla teemme sitä kehittämistyötä, joka on tietysti tärkeää, mutta mikä näiden välinen suhde on? Uskalla väittää, että tämä on erittäin sekaisin. Ja sen mukana kehittämistyö on myös vaikeaa. Ja tullaan myös siihen, mistä Markku puhui, että miten siellä kunnassa pysytään sitten kärryillä. Tämä on välttämätöntä meidän kirkastaa, mikä on nöyryys ja uskallan väittää myös sivistys suhteessa siihen, mitä ne yhteiskunnan rakenteet on ja kuinka me näemme ne pitkässä juoksussa. Ja siihen jokapäiväisen kehittämiseen, jota me koko ajan teemme ja petraamme juoksua. Mutta kun nämä on sekaisin, niin myös se ammattilaisten osaaminen, mitä minä nyt näen monilukuisesti edessäni, ei ole siellä, missä myös sitten pohditaan niitä rakenteellisia uudistuksia. Ja niin pitkään kuin tämä on sekaisin, tämä koko pakka on erittäin vaikeasti hahmottuva. Ja se oikeastaan vaan korostaa sitä, että me ollaan keskiarvon harhassa. Me ollaan keskiarvon harhassa, jolloin me lopulta toteamme, että kiitos seminaarista, keskimäärin kaikki on hyvin. Me ollaan edelleen maailman paras ja Euroopan ja niin edelleen. Mutta keskiarvon laitamille me emme näe. Keskiarvon harha on myös yksi aivan keskeisiä, kun me vaikka tulkitsemme kouluterveyskyselyn tuloksia. Mikä on siis rakenteiden ja kehittämisen välinen suhde? Mikä on sitä pitkäkestoista, joka vaatii meiltä paljon nöyryyttä? Mikä on sitä nopeaa tempoisempaa, jossa meiltä vaaditaan sitä löytöretkeilijän mieltä, että tänä päivänä me myös uudistamme ja kehitämme jälleen kerran paremmaksi? Ja tämä kaksi on täysin sekaisin. Ja siksi koen levottomuutta, kun katson teitä ja mietin, mitä isoja rakenteita nyt uudistetaan ilman sitä tietoa, mitä esimerkiksi teillä tässä salissa on. Kiitos. Sakari. Niin. Kommentti vielä. Kommenttina ihan totean sen, että näin myönteisesti, että samaa mieltä on siitä, että 20 vuotta vuorovedoin kaikki hallitukset, kaikki puolueet on yrittäneet sote-uudistusta. Nyt se on tehtävä. Mutta myönteistä on se, vaikka itse en ollut maakuntauudistuksen ylin ystävä, niin nyt tulee 18 maakuntaa, jos tämä laki menee eteenpäin, niin samaan aikaan maakunnissa on isoja työryhmiä, joissa mietitään, miten parhaat käytännöt otetaan kussakin maakunnassa käyttöön. Aivan loistavaa, että tämä joukko on tässä tekemässä työtä ja yhdessä katsotaan, että sinne uusiin maakuntiin sitten nämä parhaat käytännöt laitetaan ja se kehittämistyö on sitten siellä jatkuvaa, että saadaan rakenteet kuntoon ja Lape on samaan aikaan. Minusta on loistavaa, että nämä lyö kättä päälle, mutta iso homma tässä on. Joo. Mennään Sakari ja Kristiina ja sitten lähdetään kommentoimaan. Joo, pyysin kommentin tähän keskustelun luottamuksesta ja näistä palvelujärjestelmäkokemuksista. Nämä kertoo siitä, että meillä elämismaailmat on yhä eriytyneempiä yhtä lailla väestöryhmien kuin palvelun järjestäjien ja perheiden välillä. Aina se ei ole todellista. Kyllähän perheiden arkea varsinkin raamittaa aika lailla samat asiat ihan taustasta ja tilanteista riippumatta. Mutta joka tapauksessa tämä eriytyminen, joka on varsinkin palveluiden ja perheiden välillä nyt kun järjestelmä on sinällään eriytymässä markkinoistumisen myötä niin, ja liikkuvuuden, palvelujen välisen liikkuvuuden myötä, niin on ainakin hyvä tiedostaa, että jos ei sille jotakin tehdä, niin se on todellinen uhka
myöskin sen palvelutarpeen tunnistamisen kannalla ja yleisemmin yhteiskunnallisen kohesion kannalta. Palvelujen arjen mukaisuus, mihin Matti viittasi, niin minusta lähtisin pohtimaan sitä nimenomaan tämän oikea-aikaisuuden kautta, miten se perheiden arkeen sopeutuu tämä meidän palvelut. Et jos minulla aamuyöstä suden hetken aikaan, kolmen aikaa aamuyöstä herää huoli tai kriisi perheessä, niin siinä taitaa vaihtoehdot olla edelleen poliisi tai sosiaalipäivystys. Tämä on minusta esimerkki siitä, miten näitä kohtaamisia pitäisi lähteä työstämään. Kristiina ja Aila sitten, ja sitten eteenpäin. Eeva sitten Aila jälkeen. Joo, kiitos. Jäin tuossa miettimään interventiotutkijana juuri itsekin. Olen hirveän kiinnostunut erilaisista kokeiluista ja varsinkin tämmöisestä ennaltaehkäisevästä työstä. Ja tähän, että jos meillä todella perheet ja lapset on se keskiö, johon me sitten suuntaamme kaikki huomiomme ja erilaiset palvelut ja saatavuudet, niin mä haluaisin paljon enemmän meillä Suomessa nähdä sen tyyppisiä kokeiluja ja niistä oppimista, jossa innovatiivisellakin tavalla näitä palveluita, esimerkiksi neuvolatyötä, muuta sosiaalityötä, tuodaan helposti perheiden tietouteen, vanhempien, miksei lasten ja nuortenkin tietouteen. Miksei meillä on tämmöistä, että neuvola voi välillä olla päiväkodissa, miksei jotain nuorisotyötä jossain nuorisotalolla ja muuta sosiaalityötä, apua. Helposti keskustella, että avataan tämä pelko siitä leimaantumisesta ja nähdään ihmisinä nämä ammattilaiset ja palvelujen ehkä tarvitsijat. Tai muuten vaan tuetaan tämmöistä yhteistä keskustelua. Kirjastot, erilaiset muut paikat, missä ihmiset käy. Haluaisin miettiä paljon enemmän tämmöistä risteytymistä, missä tämmöiset erilaiset palvelut ja asiantuntijat, miksei kauppakeskuksetkin, että missä kohdataan ja avataan sitä keskustelua. En toki ole esittämässä, että kaikki palvelut annettaisiin jostain ihmeellisestä tämmöisestä muodossa, mutta ainakin tämmöinen avaaminen, että minkälaisia palveluita on ja voi kertoa vapaasti, eikä heti jo jossain vastaanotolla, jossa raportoidaan ja leimataan ja kirjataan, vaan enemmänkin sen kynnyksen madaltamista tämmöisten erilaisten risteytysten kautta. Että tämä tarvitsisi nyt sellaista vielä lisää interventiotutkimusta ja ymmärrystä niistä hyvistä käytännöistä. Näitä on jonkun verran meillä Suomessa, mutta on vähän ihmeissäni, että miksei olisi enemmän. Hyvä. Aila ja Eeva, niin mennään eteenpäin sitten. Niin. Aila, ole hyvä. No, se meni vähän ohi, mutta mä nyt totean vaan, että kyllä mun mielestä tämä sote-uudistus nyt tarvitaan. Sitä on pyöritelty tosiaan 3 hallituskautta ja tekemättä ei oikein voi jättää. Ja kommentoin Sarille lyhyesti, että minä en ole laajan valinnanvapauden ylin ystävä, mutta silti mä toivon, että se järkevällä tavalla saadaan tähän sote-uudistukseen. Ja meillä on kaikki mahdollisuudet tehdä tästä hyvä. Mä en usko, että tämä on niin huono ajatus, kun sitä on kaikki ovat yrittäneet. Kiitos. Ja Eeva. Mulla on 2 asiaa. Mä ajattelen, että on paljon sellaisia kokeita tai sellaisia käytäntöjä itse asiassa. Tehdään niin kuin tuntuu hyvältä. Espoossa kirjastossa nuorisotoimi on tosi läsnä. Se on aivan mieletön kirjasto, kun siellä on niin kuin kaikenlaisia nuoria. No oikeasti se on sellainen olohuone samalla, kun he sitten oppii käyttämään kirjastoa. Et se tuntuu tutuksi. Ja samaan kuin me puhuttiin, että meilläkin tulee terveydenhuolto ja neuvola tulee päiväkoteihin Helsingissä, mikä on aivan valtavan. Sitä ei nyt edes ajattele. Mutta sitten meillä kunnallista päättäjillä on välillä se ongelma, että me ollaan tehty hallinnosta sellainen, että tilojen käyttö ei välttämättä, siis että ne, jotka ei ole ollenkaan kiinnostuneet sosiaali- ja terveysalasta, niin ne päättää, että miten maksetaan vuokria ja miten saa käyttää tiloja ja näin. Että se on tavallaan niin kuin sellainen niin kuin taloudellinen hallinto on jotenkin välillä niin eriytynyttä, että se ei aina niin kuin näe tätä niin kuin synergiaa, jossa voisi oikeasti, jossa ei ole järkevää, että on näitä rajajaatoja. Ja mä ajattelin, että se on ehkä sellainen haaste meille poliitikoille, miten me niin kuin päästään niistä irti. Mun toinen asia oli, että, ja mun mielestä Kristiina Kumpulainen sanoi tosi hyvin tästä osaamisesta. Mua vähän huolettaa, kun
Minusta on tosi hienoa tänään, että on puhuttu niin kuin soten sisällöstä. Ja mun mielestä se on niin kuin se tärkein, eikä vain hallinnosta. Mua hallinto kiinnostaa oikeasti tosi vähän, mutta on pakko vähän myöskin keskustella välillä siitä. Mutta mua huolestaa se, että jos tavoitteena on tosi vahvasti säästäminen, niin välillä tulee keskustelussa, että tarvitaanko nyt niin hyvin koulutettuja ihmisiä tuohon ihmisen hoivaan. Onko se vanha vai lapsi? Tarvitaanko nyt, että kyllähän jokainen osaa hoitaa lasta ja niin edelleen. Ja mä ajattelen, että juuri tämä, mitä me ajatellaan, tällainen niin kuin moniosaaminen ja varhainen puuttuminen ja koko perheen tarpeet huomioon, niin se itse asiassa on, niin kuin vaatii todella lujaa ammattitaitoa. Että mä luulen, että tästä meidän pitäisi niin kuin pitää kiinni, että tästä osaamisesta ja ammattilaisten niin kuin edellyttämisestä meidän palveluissa. Että me ei niistä niin kuin lähdetä joustamaan sen takia, että me saataisiin, varmaan voi olla hankala jossain vaiheessa saada sitä henkilökuntaa, mutta mun mielestä se on sellainen haaste, mihin pitää varautua, että me ei niistä jousteta. Kiitos. Se siitä huolipuheista. Sitten voitte, jos teille jäi jotakin pahaa mieltä, niin viitata niitä tai illalla tyynyyn pusertaa. Nyt mennään kohti toivoa ja valoa ja ratkaisuja. Ja tässä tuli jo paljon erilaisia teillä näiden huolien ratkaisut, mutta nopea kierros. Meillä on muutama kymmentä minuuttia aikaa. Aloitetaan siltä Kristiinasta, tullaan tänne päin. Konkreettinen toimenpide, joku mahdollisuus tai voimavara, jota täytyy nyt pitää pinnassa sote-uudistuksessa tai jota pitää synnyttää tai mahdollistaa. Mikä on se? Kristiina, ole hyvä. No kiitos. Ehkä minä jatkan samalla viestillä, mitä tässä olen jo puhunut, eli tämä perheiden ja lasten osallistuminen ja erilaisten mallien kehittäminen, jotta tätä palveluja kehitetään siten, että ne vastaa niitä tarpeita ja muotoja, mitkä perheet ja lapset kokee ja nuoret itse mielekkäiksi. Eli tämä osallisuuden teema on mulle hyvin keskeinen. Se tapahtuu ihan mikrohetkissä ja sitä voidaan rakenteellisesti ja laajemminkin monialaisena yhteistyönä niin kuin edistää. Ja tähän liittyvä erilainen interventiotutkimus. Että nämä on mulle niin kuin todella tärkeitä ja mä vahvasti uskon, että tämän tyyppisellä työllä me saadaan kehitettyä näitä palveluita. Toki tämä edellyttää tietenkin sitten hallinnollisesti erilaista mahdollistamista niin ajattelussa kuin resursseissa, mutta niin periaatteena ja pyrkimyksenä tämän tyyppinen niin kuin lähestyminen. Hyvä. Se on osallisuuden interventiotutkimus. Joo. Entäs Eeva? Kuulosti tosi viisalta. Ehkä mä ajattelen että sellaisia haasteita, joita meillä nyt on, jotka toivoo, että sotessa myös huomioidaan, ja se on niin kuin vähän näin, että ne voi olla joka siellä yhtä lailla kuin nyt tai sitten ei, on varmasti koko tämä kolmannen sektorin ja muiden toimijoiden niin kuin, kyky, ja varsinkin ehkä tällaisten pienimpien toimijoiden kyky olla vielä mukana. Et tällä hetkellä jollain tavalla tuntuu, kun se rahoitus tapahtuu niin kuin suoraan yksi yhteen, esimerkiksi jos on lastensuojelu tai tällaisia palveluita, niin se tapahtuu aina sen asiakkaan mukaan. Se tekee, että nämä pienten toimijoiden mahdollisuudet kehittää itse ja suunnitella vähän pitkään on todella heikot, koska se kaatuu aina, kun yksi asiakas on vähemmän tai enemmän. Mä toivoisin, että pohdittaisiin, miten ne voimavarat, jotka meillä tällä hetkellä on, nimenomaan lasten hyvinvoinnin ympärillä, niin kuin kolmannella sektorilla, miten siitä osaamisesta ja siitä kiinnostuksesta pidetään jotenkin huoli, että se on mukana. Hyvä. Ja vielä paranee niiden mahdollisuudet olla mukana. Hyvä, kiitos. Kolmas sektori mukana. Sari, konkreettinen lyhyt napakka. Kun maakunnat tulee, sosiaali- ja terveydenhuolto menee maakuntiin, sosiaali- ja terveydenhuolto on aika usein korjaavaa toimintaa, mutta mietitään lasten ja nuorten hyvinvointia, niin mikä on, jos ei puhuta varhaiskasvatuksesta, vaan puhutaan koulusta, niin kyllä toivon nyt, että siellä kunnissa se huomio menee siihen peruskouluun, josta peruskoulua ei olisi, se kyllä pitäisi keksiä, se on ollut loistoinnovaatio. Ja tämä kehityssuunta, joka meillä nyt peruskouluissa on, että ei ajatella, että meillä on maailman paras koulu ja PISA, vaan jatkuvasti kehitetään, meillä on tulossa opettajan koulutus. Ohjelma uudistetaan opettajien koulutusta, se on aivan loistavaa. Se, että meillä on liikkuva koulu, kun katsotaan kouluterveyskyselyä, siellä on päänsärkyjä, vähän terveyserot kasvaa, niin saadaan lapset liikkumaan. Meillä on maksuton kouluruoka, sitä pitää vaalia. Eli kyllä se koulu on niin loistava asia, että sitä meidän pitää kehittää. Toivon, että sote tuo sen, että
koulun kehittäminen on siellä kunnissa keskiössä. Hyvä, kiitos. Koulut pinnalla. Aila. Ilman muuta tuo, jonka itsekin otin esille tuossa ensimmäisessä puheenvuorossa, tuo osallisuus. Ei puhuta yli eikä ohi. Tullaan kuulluksi, annetaan kaikkien tuntea, että me ollaan osa tätä yhteiskuntaa. Otetaan ikään kuin kestävän kehityksen periaatteet kaikessa yhteiskunnan kehittämisessä, ei pelkästään ympäristöasioissa, vaan ihan laajasti tietenkin niin kuin koko yhteiskunnassa käyttöön. Se tarkoittaa silloin sitä, että kaikki tulevat kuulluksi. Ja sitä asiantuntijuutta, niin mä haluan sanoa siitä, että kun on niin monenlaista asiantuntijuutta, on vertaisasiantuntijuutta, kokemusasiantuntijuutta, yhteiskunnassa monenlaista osaamista. Mun mielestä se otetaan tavattoman huonosti vielä käyttöön. Että asiantuntijoille kaikki kunnia ja kiitos, mutta se ei riitä, jos me halutaan oikeasti, että tavalliset kansalaiset ja asukkaat pääsevät mukaan ikään kuin päättämään palveluistaan ja kehittämään sitä omaa ympäristöään. Sehän on nyt hirveän tärkeä asia, tietenkin entistä tärkeämpi uudessa kunnassa, jossa kaikki liittyy siihen ennaltaehkäisevään terveydenhoitoon ja hyvinvoinnin kehittämiseen ja siihen, että on hyvä elää ja olla ja saa riittävän varhain apua. Mun mielestä se pitää ajatella paljon laajemmin kuin mitä me nyt tavallisesti ajatellaan. Kiitos. Laaja osallisuus. Krista. No mä näen kanssa, että nyt kun kunta muuttuu ja kunnan tehtävät muuttuu, niin siinä on myös iso mahdollisuus. Lasten ja nuorten roolihan tulee kunnassa valtavasti kasvamaan. Jos mietitään ne tehtävät, mitä kunnalle jää, koulutus, päivähoito, varhaiskasvatus, harrastusmahdollisuudet, vapaa-ajan palvelut, nuorisotyö. Siellä on todella paljon juuri niitä tehtäviä, mistä lasten, jotka niin kuin ensisijaisesti lapsille ja nuorille on suunnattu. Ja tässä tarvittaisiin, mä toivon myös, että nyt näissä tulevissa kunnallisvaaleissa, jo siinä kohtaa, kun päättäjiä sinne valitaan, niin tapahtuisi sitä muutosta, että valtuustoiden keski-ikä laskisi ja siellä olisi enemmän perheellisiä valtuutettuja myös päättämässä, koska tässä on tietyllä tavalla niin kuin suuri mahdollisuus nyt tuoda nämä asiat vahvemmin agendalle kuin ennen. Mutta se on tietysti kiinni niistä toimijoista ja kunnat on hyvin erilaisia, mutta tätä mahdollisuutta ei saisi nyt hukata. Kiitos. Se oli niin kuin valtuustojen nuorentuminen se ratkaisu. Sakari. Tutkija hattu päässä tietenkin tekee mieli muistuttaa, että meillä on mahtava voimavara tietovarannoissa. Siellä on pahoja aukkopaikkoja, mutta kehityksen juna on menossa siinäkin eteenpäin toivoakseni edelleen jatkossakin. Mutta päätöksenteon on kuitenkin perustuttava ajankohtaiseen ja syvälliseen oikea-aikaiseen tietoon. Asiantuntijana kuitenkin tekee myös mieli todeta, että kun palveluista paljon puhutaan, niin se on tietenkin yksi asia, joka on meidän hyvinvoinnin voimavara. Mutta niin on myös lakikirjakin. Köyhän paras turva on laki. Ja nyt sääntelyn purun nimissä, kun tätä ollaan tarkastelemassa uudelleen, niin kyllä normit ja säätely, lait ja asetukset on sellainen asia, jota hyvät normit, kuten varhaiskasvattajien osuus ja koulutustaso tai koulutusryhmien koko, tämän tyyppiset hyvät normit, joita meillä edelleen on, niin niistä kyllä mä pitäisin myöskin kiinni. Kiitos. Normit ja tietovarannot. Tuomas. Kiitos. Tässä tuli viisaita edellä. Ei tarvitse kaikkea toistaa, jos niistä sai kiinni. Ensimmäinen on se, että tieto ei lisää tuskaa, vaan tieto antaa meille edellytykset ratkaisuille. Viime viikolla vieraili Hämeenlinnassa ja Ylivieskassa ja Oulussa, ja kaikkia yhdistävä tekijä oli se, kuinka vähän tieto on käytössä. Muun muassa THL:n lasten hyvinvoinnin kansalliset indikaattorit, kouluterveyskyselyn tulokset. Siellä, missä tämä tieto paikallisesti otetaan käyttöön, siellä syntyy valtava määrä energiaa ja myös lopulta ratkaisuja niihin asioihin, mitä lapset ja nuoret viestii. Parhaillaan nelos-vitosluokkalaiset ja heidän huoltajat vastaavat kouluterveyskyselyyn. Meille syntyy uutta tietoa ja tämä pitää ottaa käyttöön. Tämä tieto ei kertakaikkisesti ole käytössä ja sitä ei myöskään käsitellä lasten ja nuorten kanssa. Aivan ehdoton asia ja toivon, että THL ja OPH antaa nimenomaan kunnille tätä koskevan ohjeistuksen, kuinka tätä tietoa voi hyödyntää. Toinen on se, että meidän varhaiskasvatuksen ja neuvolan kokonaisuus on jotain todella merkityksellistä, mitä me voidaan rakentaa.
Sillä tietysti on tulossa vähän esteitä, mistä puhuttiin edellisessä osiossa, en mene niihin enää uudelleen, mutta tämä on nimenomaan se innovaatio, joka me voidaan luoda. Kunnissa tätä tietysti jo tapahtuu, eli päiväkotiympäristöihin, varhaiskasvatusympäristöihin neuvolatoiminnot viedään konkreettisesti. Oppimisvaikeuksien tunnistaminen ja tuki, kaikki se. Sanoisin, että meidän pitää antaa siis arvo varhaiskasvatukselle. Perustaisin heti, kun kysyttiin konkreettisia asioita, joka kuntaan, eli se noin 300 päiväkoti-varhaiskasvatusnorssia, missä nimenomaan me kehitämme päivähoidon varhaiskasvatuksen ympäristössä kaikkia niitä uusia tutkimustietoon perustuvia metodeja, menettelyjä, pedagogiikkaa, kaikkien sitä tukea, mitä lapsen kasvukehitysoppiminen tarvitsee ja voi tarvita. Tämä on nimenomaan sitä, mikä on meille suuri mahdollisuus, mutta vähän käytetty ajatteluvoimavara, ja uskalla väittää, että se on nimenomaan se historiallinen läpimurto, joka me voimme yhdessä tehdä. Siihen ei kannata tietysti nähdä, että maakunta tulee ongelmaksi, pitää nyt vaan rakentaa se silta neuvolatoiminnan ja varhaiskasvatuksen päivähoidon erityisesti välille. Kiitos. Varhaiskasvatus. Muutama minuutti aikaa ennen eduskunnan juhlaistunnon alkamista. Jos joku haluaa käyttää salimikrofonia, 1 minuutti aikaa. Ihan takana olisi 1. Täällä on jo 3. Se on 3 minuuttia sitten. Otetaan tästä edestä nämä 2 ja sitten sieltä takaa 1. Joo, kiitos osallisuuden korostamisesta. Kiitos matalian kynnyksen paikkojen korostamisesta. Kiitos lasten ja perheiden niin kuin, tilanteesta lähtemisestä. Kiitos kaikesta. Mä vaan niin kuin, kommentoisin sen verran, että Mikki meni pois päältä sulla. Nyt se taas. Ei. Niin siis, kun nämä kaikki hyvät asiat, osallisuus, matala kynnys, asukkaiden kuuleminen, lasten kuuleminen, lapsilähtöisyys, perhelähtöisyys, uudet paradigmat, kaikki ne on niin kuin hienoja, kiitos näistä. Mutta kun meillä on siis kuntalaissa, vanhassa ja uudessa, meillä on sote-lakiehdotuksessa ja meillä on varmaan maakuntalakiehdotuksessakin tämä pykälä, ihan kokonainen lakipykälä asukkaiden osallisuuden ja vaikutusmahdollisuuksien niin kuin vahvistamisesta, niin eikö oteta nyt nämä matalat kynnykset ja nämä niin kuin välineeksi tähän, mutta mä en ole kuullut kuntavaaliehdokkaiden ensimmäistenkään puhuvan siitä, mitä he aikovat tehdä näin tämän pykälän toteuttamiseksi. Eli niin kun, siellä on ihan laki, ei tarvitse edes säätää, että te olette niin kun säätämässä parhaillaan näitä, niin ottakaa nyt ihmeessä se käyttöön. Kiitos. Sitten haluaako joku tulla tänne eteen vielä? Mikrofoni on täällä, jos ei ne toimi, niin salit. Toimiko. Ja 1 minuutti sitten kohdalletaan peli poikki. Kiitoksia. Tämä toimi tällä kertaa. Olipa mukava kuulla vilkasta keskustelua ja asiantuntijuutta. Niinpä tässä on mukava myöskin kommentoida. Kommentoin ensiksi Tuomakselle sitä, että, ja Sakarille, että Vantaa ja THL yritti puuhata kvartaalitietojärjestelmää tuotettavaksi kuntaan. Ei onnistunut. Nyt me käytetään 2015 tietoa, joka ei hirveästi auta sinne päätöksenteossa. Mutta sitten suora kysymys kaikille. Meillä on Arvo Ylpön luoma neuvolajärjestelmä, kansallinen neuvolajärjestelmä, joka on ollut lasten ja lapsiperheiden tuki pitkään. En tiedä, kuka muistaa Arvo Ylpön kävelemässä tuolla Helsingin kadulla sellainen pitkä takki päällä, ton mittainen, mutta että kunnioitettava herrasmies. Kysyisin teiltä, siis nyt pyydettiin valoa.
kysyn, että voitteko valaista sitä kukin? Säilyykö meillä kansallinen neuvolajärjestelmä vai meneekö se markkinoille? Valitettavasti ei ole aikaa tähän. Ehkä hallituspuolue vastaa. Ai, hallituspuolue haluaa vastata. Se taksi odottaa teitä siellä. Ja kyllä pitää vastata, ja kyllä julkinen valta, valtiovalta vastaa, että kansallinen neuvolajärjestelmä säilyy. Ja on tärkeää, että myöskin, niin kuin täällä on käyty keskustelua, että on myöskin tärkeää, että sote-uudistussa katsotaan sellaiset puitteet, että neuvola kehittyy. Että ihan miettii lapsiperheitäkin, niin miten neuvolat edelleen menee kiinni virka-aikana, ja perheet haluaisi mennä ehkä virka-ajan jälkeenkin. Että on tärkeää, että löytää rakenteet, neuvolaa myöskin kehitetään. Arvo Ylppö varmasti sitä haluaisi, mutta neuvola on hyvä innovaatio, sitä pitää vaalia. Hyvä. Aila vastaa myös. Ehdottomasti pitää säilyttää, ja sitten haluaisin vielä sanoa, että missään tapauksessa sitä neuvolajärjestelmää ei saa eriyttää liikaa tästä muusta lapsiin ja nuoriin liittyvistä palveluista. Mä ajattelin sitä, että se integraatio täytyy ihan oikeasti säilyä. Muuten se lyö korville esimerkiksi tätä Lapea, jos se on jotenkin erillään. Siitä on ehdottomasti, mä teen parhaani ja kaikkeni, kuten hänkin, että tästä huolehditaan. Kiitos. Kyllä. Se oli sitten siinä. Pelastakaa edes lapset. Hyvää päivää. Mennään kuuntelemaan. Meillä on eduskunnassa juhlaistunto, jossa on tämä suomalainen nobelisti Bengt Holmström puhumassa. Niin me sen takia nyt ollaan vähän kiireisiä. Kiitoksia. Lämpimät kiitokset kaikille.